vaikka lähdetään ihan sieltä alusta, kun kyseessä on kuitenkin tuorehko bändi, niin mistä kaikki lähti sitten liikkeelle? Joo, se oli pari vuotta sitten, kun tämä homma sai alkuunsa. Me oltiin kaikki aika turhautuneita omiin prokkiksiimme ja ihan terapiana me lähdettiin tekemään tätä alun perin, että tuli semmoinen fiilis vaan, että ei jumalauta, että tehdään jotain semmoista, että ei ota mitään paineita, että tästä pitäisi syntyä jotakin, tai että ruvetaan vaan terapiaksemme niin kuin tekemään musaa ja soittelemaan yhdessä. Ja alkuun se oli vähän, soiteltiin sitä sun tätä, että oli niin kuin kiva vaan jammailla. Ja sitten aika nopeasti siinä tuli kuitenkin se taiteellisuus, että haluaa alkaa tehdä omia biisejä. Ja muutamat biisit siinä pyöriskeli jaloissa, niin alkoi löytyä se oma juttu. Ja yhtäkkiä mentiin aika kovaa kohti Noiraa ja sitä Noiran omaa juttua siinä. Niin, toven aikaa se meni semmoisena, ei nimeä, ei yritetä mitään. Mutta ei se kauaa tietysti kyllä kestänyt. Ihan aidon vilpittömästi niin kuin ollut meille itselle tosi kiva, että ei ole kyllä yritetty mitään, vaan kaikki syntynyt itsestään tässä hyvä fiiliksen kautta. Jotenkin tosi siistiä mennä sille eteenpäin. Kyllä. Joo, mä netistä katoin tai luin, että Revival of Nu Metal, ja se nostattaa meikäläiselle sitten aina hypeä. Niin millaisella meiningillä soundi on sitten lähdetty kehittämään? Miten toi visio on tarkentunut siinä matkalla, että millaista musiikkia haluatte soittaa? Tai? Joo, kyllä se varmaan jotenkin meikäläisen näppäimistöstä sai sen niin kuin alkukimmokkeen, että sinänsä joskus ei alkuun mitenkään määritelty, että mitä me tehdään, ja sen kun vaan näppäiltiin mitä sattui, mutta nykypäivänä kun se on toi audio pystyy tuuppaan niin moneen suuntaan ihan kotikonsteja, on kuitenkin pikkusen osaamista siihen niin sit, joo, kyllä se pari plugari on tullut ostettu tuohon Logickiin, niin siinä se alkoi sitten. Mä oon aina tykännyt itse siitä, ja niin kuin me kaikki ollaan eletty semmoinen nu-metal-vaihe, ainakin meidän ikäluokka, niin jotenkin siellä oli se kimmoke siihen, että tässä on niin kuin sellaista vanhaa hyvää soundia, mikä kuitenkin potkii, ja siinä on semmoista niin kuin fiilistä ja asennetta, niin aika nopeasti se lähti niin kuin siihen suuntaan ajaa ne demot ja niiden soundit. Tietynlainen aitous siinä mukana, että tänä päivän tuntuu, että etenkin just metalli, niin se on aika saturoitunut, että siellä on kaikkea tungetaan, on teknistä ja hatunnosto toki kaikille taitaville muusikoille ja biisintekijöille. Jotenkin me kaivattiin vähän sitä old schoolia mukaan, että toki meillä on paljon äänimaisemaa siellä, on niin kuin moderneja elementtejä, mutta sitten bändi, että bändillä pitää olla oma soundi ja jotenkin semmoinen aitous siinä tekemisessä. Sehän se just se vaikea. Ja tietty selkeys ja yksinkertaisuus sitten kuitenkin. Niin, mukana. Joo, se just, että näistä elementeistä kyllä puhutaan edelleen ja jotenkin seistää sen takana. Ja se niin kuin hakee sitä, toi Parasite sai niin kuin aika hyvän jo semmoisen niin kuin muodon, että tässä vaiheessa se on vielä sellaista aika niin kuin kokeilun omasta monikin asia, mutta kyllä se niin kuin siinä kyllä niin kuin se soundi on vähän tiivisty siihen suuntaan, mitä tavoitellaan ja homma jatkuu. Joo, mennään vähän tarkemmin siihen Parasite-biisiin, että mikä tämän biisin taustatarina on? Joo, no mä voin toki avata lyriikkapuolta vähän sen ja melodia-hommaa, kun niistä lähinnä tuossa vastaan, mutta joo, tämä oli hauska, kun tehtiin tätä, niin se oli kyllä ihan sairaan nopea, miten tämä koko biisi silloin muodostui. Et mulla oli hahmotelmia jo silleen, mä kirjoitan ylös yleensä sellaisia lauseita, kun mulla tulee mieleen tai jotain storeja niin kuin omasta elämästä, niin mä olin tästä kirjoittanut jonkun, ihan varmaan jonkun muutaman lauseen, ja tässä on niin kuin taustalla semmoinen ihmissuhde tai moniakin semmoisia, ketkä ei kiinnosta olla mistään tekemisissä ennen kuin yhtäkkiä susta tuleekin jotakin vähän enemmän, niin sitten halutaankin kauheasti olla tekemisissä ja kontaktissa, ja niin ehkä sitten oli semmoinen jäänyt, että haluaa siitä aiheesta kirjoittaa, ja sitten just muutama lause, ja toi Parasite niin kuin oli mulla puhelimen muistiossa, ja sitten jotenkin se vaan niin kuin
Tuli niinku ihan todella nopeasti paperille se koko homma. Inka oli tässä, kun samaa taloutta pidetään Inkan kanssa vielä, niin sama logiikki pyörii näppäimissä, ja Inka oli muotoillut jotain riffipohjaa vielä siihen. Ai niin, siihen niin kuin todella raakaa. Mä olin tehnyt sen synalla siis, koska mä en osaa oikein kitaraa soittaa. Mä muistan, kun mä olin tehnyt sen alun perin, sen jotenkin sille kahdella sormella mä olin soittanut sitä riffiä, aivan paskalle jollain plugarisoundilla, ja mä kuulin sen päässä, niin tästä tulee ihan sika hyvä, tästä, mä kuulen tämän grooven, mutta tietenkin miltä se kuulosti silloin, niin se oli vaan se tök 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 tök, mutta siitä tuli ihan sairaan hyvä, mut se, ja groove, just. Niin, kertoo siitä silleen, miten toisaalta vilpittömästi ja niin kuin vahingon kautta moni asia tulee, että jotain on tullut siihen ruudun eteen, ja sitten me kopataan, siitä mä koppaan jotain soundihommia, Petja koppaa riffit, mä teen rummut. Se vaan niin vyöryy silleen, se paletti eteenpäin, ja sitten kun kaikki osaa tehdä demoja ja kaikilla on niin kuin annettavaa, niin sitten ne vaan kimpoilee ne demot toisillamme ja lyödään sitä hommaa niin kuin yhtä ja eteenpäin. Se on kyllä aika ittenään se koko homma tuli, ettei sitä hirveästi mietitty, että mikä tässä niin kuin on. Ja se oli ehkä biisi, joka sen punaisen langankin meille niin kuin toi, että et kun se biisi valmistui, niin oltiin silleen, että hei, tässä on Noira. Ja niin se kuulostaa. Tämä on niin, se, mitä me lähdetään. Oli se kimmoke kyllä siihen, että tässä on meidän juttuja. Mm. Ja jotenkin niin kuin ehkä ekan kerran suhtauduttiin tähän bändinä, eikä siinä niin kuin terapia-jamisessiona. Niin. Tässä on jotain siistiä, mitä halutaan tehdä. Ja ehkä heräsi just se semmoinen, että hei, että pitäisikö tämä kuitenkin viedä tästä terapiaprojektista niin kuin ihmisten kuultavaksi. Yes. Kyllä. Joo, sanottekin, että projekti on kuitenkin pari vuotta vanha, mutta vasta nyt on niin kuin alettu liikkumaan sieltä terapiaprojektista eteenpäin, niin pakko tarttua vähän tähän vallitsevaan tilanteeseen, että millaista se on ottaa näitä tärkeitä ensimmäisiä askeleita tässä vallitsevassa tilanteessa? Sepä se. No, hyvä kysymys. Itse ainakin ajattelin silleen, että tietyllä tavalla tämä on myös ihan ok aika julkaista uutta musaa, koska ihmiset on just paljon kotona ja varmasti haluaa kuunnella uutta musiikkia, vaikka ei keikoille päästäkään vielä, niin mä uskon, että kuitenkin, tai sillä, että eihän meilläkään, niin kuin, että ei me nyt keikoille lähdettäisi muutenkaan niin kuin heti nytten vielä, että se vaatii vähän vielä esimerkiksi sitä, että me saadaan basistiriveihimme ja muuta semmoista, eli meille niin kuin sinänsä ollut, että ollaan saatu rauhassa tehdä ja niin voinut keskittyä siihen biisin tekoon. Toki jos tilanne olisi erilainen maailmassa tällä hetkellä ja pääsisi keikoille, niin mä luulen, että kyllä sekin oltaisiin valmistauduttu siihen sitten tavalla. On ja, se. Mut nyt on sopeuduttu tähän ja kikkaillaan sitä meidän juttu eteenpäin, sit kun pääsee stagelle, niin mikä sen siistimpää. Silleen se on hyvä, kun me pystytään silleen paljon tietysti tekemään itse ja halutaan tehdä biisejä ja toi visuaalinen puoli on myös niinku vahvasti meillä omissa käsissä, niin sitten kaikkea saadaan niinku tuupattua eteenpäin, että se ei sinänsä meillä se ei niinku delaa kokonaan se kaikki, kun korona-ajat sun muut on päällä, niin saa niinku tehtyä, mutta kyllä se sinne jo keikoille ja semmoiseen aitoin tekemiseen kyllä se polte tietysti on. Ja kyllähän tuossa aika omalla niinku kauan meni sit saada tuo ekakin biisi, että kyllähän me suunniteltiin, että oltaisiin vähän aiemminkin se saatu pihalle. No, asiat aina vähän kimpoilee, miten sattuu ja kaiken maailman diileitä tulee, niin nyt saatiin se onneksi vihdoinkin pihalle, että kyllä sitä hetki saatiin odotella ihan vähän muistakin syistä. Joo, mainitsit tuon visuaalisen puolen ja ainakin meikäläiselle, jos nyt tuohon nu metal-aspektiin vielä palaa, niin omat vanhat suosikit, niin niillä oli aina vahva visuaalinen puoli, niin miten te lähestytte visuaalista puolta, että mistä ne inspikset siihen tulee? Joo, no just minkä mainitsitkin, just sama on jotenkin vähän, jos meikäläisellä on se ensimmäinen niin kuin polte siihen visuaaliseen maailmaan, kun tulee sitä paljon tehtyä. Nyt Inkan kanssa ollaan tehty kimpassa tosi paljon ylipäätään noita visuhommia ja meillä kaikkea se onkaan. Niin kyllä se sieltä, niin kuin sanoit, niin vähän sieltä old school nu metal -vimoista se niinku tyylisuunta lähtee, mutta sitten meillä on kyllä tuommoinen niinku kauhuleffojen niinku maailma on aika läsnä monissa niissä ja muutenkin tämmöiset vähän rujommat niinku visuelementit. Mut kyllä ne niinku, en tiedä mistä ne niinku, kun käsikirjoitettiin Parasaittiin, niin
jotenkin ehkä niin kuin osittain mielenkiintoisten ihmistenkin kautta musta tuntuu, että mä olin tavannut just tämän Sashan, joka tanssii videolla, ja sitten Ilja ja Elisabetin niin kuin vähän aikaa aikaisemmin olen tutustunut, ja ehkä niin kuin sitäkin kautta, kun niin kuin tutkailee tavallaan ihmisiä ja miettii, että hei, et toihan on makea tyyppi, että osaa tanssia tolleen, ja toivoisi sopii johonkin tommoseen, niin sitten sitä rupeaa pyörittelemään päässään vähän semmoisia, että noin siisti saada videolle, mitä me keksitään, mitä tähän storyin. Ja niin kuin, ja vähän ravistella ihmisiä, että jotenkin ei ole se ihan sitten ehkä perinteisin musavideo. Ja muutenkin Petellä on tosi vahva tuo visuaalinen ote tähän koko hommaan. On taitoa tehdä, että itse tehdään kaikki pääasiassa. Petestä johtaa tuossa, Se on semmoinen, mistä on alusta asti puhuttu, että 50-50 visuaalia ja toinen 50 sitä musaa. Että se on niin kuin enemmän semmoinen show ja elämys tämä bändi kuin pelkästään sitä musaa. Joo. Niin se on kyllä vahva. Hyvä, että oot tarttunut siihen, välittyy ilmeisesti. Niin, ja mitä on kommenttia saanut, niin onneksi se on. Siitä on kyllä niin kuin iloinen, että se on tullut se viesti siihen, että nähdään vaivaa videon sellaista, että se ei välttämättä ole nykypäivänä enää niin itsestäänselvää. Selvää monessa tapauksessa, kyllä me halutaan niin kuin sitä tuuppaa. Se nyt ymmärtää kyllä, että kaikilla ei sitä mahistoa samalla tavalla, mutta sitten kun itsellä on niitä paukkuja, niin halutaan kyllä laittaa niitä siihen. Näin on. Mites nämä teidän tulevaisuuden suunnitelmat sitten, että onko miten tarkkaa suunnitelmaa levystä vai onko ylipäätään tiedossa levyjä vai onko levyjen aika jo ohi? Kyllä me levy tehdään, eikö? Niin. Katsotaan, onko se sitten kiiltävä kiekko vai älppäri vai mikä se on, mutta niin. C-kasetti. Niin. Kyllä siis varmaan tässä vuoden sisällä on tarkoitus pudistella semmoista. Nyt on huomannut kyllä sen, että joka kerta kun sanoo jonkun niin kuin aikataulun ääneen, niin se kusee aivan täysin. Joten... mutta on tarkoitus. On kyllä. Tarkoitus ja kova halu. Joo, mutta joo, tässä on ollut kaiken näköistä kuvioa, aika paljon venytään eka biisin julkaisu, että on meillä tuossa hyllyllä on biisipohjaa ja muuta aika valmiinakin, että toivottavasti pian päästään julkaisemaan niitä ja sitten riippuen kanssa yhteistyökumppaneista, että ilmaantuuko niitä tuohon, niin toki määrittää sitä aikataulua. Mutta on meillä siis toinen niinku sinkku silleen, meidän osaltamme valmiina, mutta se on niin kuin muista osapuolista vähän nyt vielä silleen roikkuu tässä. Mutta kauhean salaperäistä. Ei vitti liikaa paljastaa, mutta sinänsä, että niin kuin seuraava sinkku on valmiina, että ei ole tässä silleen, että nyt ruvetaan kirjoittelemaan seuraavaa biisiä, vaan että on se, ja kolmaskin sinkku, me vähän niin kuin viime viikolla treeneissä oltiin silleen, että pitäisikö tämä biisi ottaa kolmanneksi sinkuksi, niin on silleen niin kuin sieltä aika pitkään lanka on levyä kohti. Kun palikat kasaantuu tästä, niin. Ja ehdottomasti levy, siis nimenomaan, että ei sitä pelkkää sinkkutuuttausta, vaan että niitä nyt pitää tietysti lyödä, mutta kyllä se jotenkin sieltä vanhasta hyvästä ajasta taas niin kuin tulee se hohka. On, kyllä se lättymuoto, albumimuoto on kyllä. Ja mun mielestä, niin kuin, että on se kokonaisuus, että yksi albumi on niin kuin alusta loppuun mietitty kokonaisuus, ja mekin on tehty jonkun verran semmoisia. Mä oon tehnyt muutamia semmosia vähän häröilyjä tai introjuttuja, mitä ajatellut, että olisi helvetin siisti laittaa albumin avausraidaksi vaan jotain semmoista. Missä on kaikki interludet nykyään? Ei tule interlude-sinkkuja kyllä. Että se on semmoinen kyllä fiilis, soundi-fiilistely, niin minuutti jotain ihme analogihäräväystä vaan niin sehän on siinä. Niin. Kyllä. Et on alku ja loppu ja semmoinen kaari siinä levyllä. Ja just näin kokonaisuus.